Kaikki hienot ihmiset. Mä en ole koskaan ollut tuolla. Mä keksin jo jonkun tommosen sanan. Että mä heikin ihmiset. Siis mä vähän kuvaan mun pöydällä. Enkä missään. Koska, miksiköhän. Koska mulla on vuodelaturissa, enkä mä jaksa laittaa sitä mun puhetta huoneessa, että mä lataan sitä äitin ja iskän huoneessa. Joten mun pitää olla tässä yöpyydellä. Ja Jere on siis mun takin taskussa, joten mä en voi hakea sitä. Tai mä voin hakea sen, mutta mä en jaksa. Mutta täällä on siis Cerise ja Millie. Cerise, Millie, tulkaa! Moi, ja sitä pitää tiedä kukaan. Millie, niin se on meidän pieni studiolainen. Moi, mä oon Millie. Ja se on vähän niin kuin uusi, koska se on niin se on uusi täällä, sillä se ei ole minun uusi petsini, vain koska se nyt on vain sillä chocolate vain keksii tuossa äsken, että niin, että voisi ottaa niin kuin uuden pettin studiolle ja no siinä se. Otimme hänet. Moi, mä oon aika ujo, mutta olette nähneet tosi monta videolla ja mun siskokin tulee näkyä mun videoilla. Eli mun sisko, kaikki varmasti mun siskon tuntee, koska se on Helmi. Niin, monet tuntuvat Helmin. Vaikka se ei ole ollutkaan Chocolaten videoissa pitkään aikaan. Ja anteeksi tää valaistus, koska no, täällä ei ole kunnon valaistusta vaikka valattavan päällä, koska täällä ei yhtä hyvä valaistus kuin mun huoneessa, koska täällä ei periaatteessa tarvitsisi valoa, koska niin tässä on tää vaan makkari. Niin täällä ei tarvitsisi sillä valoa. Niin, kun täällä vaan nukutaan ja halutaan valtteja päällä. Niin, mutta sä voisit nyt kertoa sen asiassa, jos me mennään nyt tästä. Ja Mika. Ja hei. Eli siis nyt mennään tähän aiheeseen. Mulla on tosi paljon näitä sellaisia infovideoita, koska mä en jaksa, mulla ei ole aihetta. Monet varmasti luulee, että mä oon loppannut, mutta mä en ole todellakaan loppannut. Mulla ei ole vaan mitään ideoita, sen takia mä teen näitä typeriä infovideoita, sen takia, että sanon, että näin bla bla bla. Mä en vaan jaksa tehdä mitään semmosia sarjoja. Mä voisin muuten aloittaa yhden sarjan. Ja mä teen sitä sarjaa silloin kun tulee niin kun ideoita, jatkan sitä sarjaa. Ja siis tän videon, tää on siis mun sarja, tässä on siinä uudet tulevasta sarjasta. Vähän niin kuin traileri, mutta se oikeasta traileri, se vasta tulee sit kohta, kun mä oon vähän suunnitellussa. Ja sen nimi tulee olemaan siis, se mun tulevan sarjan nimi tulee olemaan LPS Kadonneen jäljillä. Se on tiedän typerä nimi, mutta koska niin. Eli siellä ollaan koulussa, niin kuin monissa videoissa, koulukiusaamista todetaan ja sitten kaikkea. Ja sitten siellä on yksi tyttö, Kadonneen jäljellä, kun siinä on se nimi, että siinä on yksi tyttö, joka on kaikista suosituin, kun ne tulee uuteen kouluun. Ja sitten se tyttö, niin se ei tiedä, missä sen isä on. Ja sitten kun se löytää sen isän, se saa tietää, että sen isä onkin agenttien murhaaja. Eli tämmöinen. Ja sitten se saa myös tietää, että se on itsekin joku agentti ja että sillä on voimia. Niin. Siinä tulee tosi paljon jaksoja, sillä se on sitten tulee tosi hyvä sarja. Mä tiedän, että kaikki tulette nyt käymään. Ja sen avulla mä uskon, että mä saan vähän enemmän tilaajia. Kun kaikki tajuaa, että mä oon oikeasti hyvä tubettaja. Vaikka mun petsi kaatuu koko ajan, niin se on rasittavaa. Ainakin tää. Siis siinä tulee siis olemaan
tämä Petsi, tämä minun Katie. Sitten siinä tulee olemaan Series. Tämä on sitten sen pikkusisko. Tämä menee tässä näin. Milli tulee pikkusiskoksi, mutta sen nimi vaihtuu. Ja, mutta siis sitten päätyyppi, joka on se, joka tulee sinne uuteen kouluun, Oni ja Aada. Mutta sen Aadan nimi on kyllä ihan eri. Niin, Aadan nimi ei koskaan melkein Aada. Se on Linda tai joku ihme. Diana tai joku himpulin tyyppi. Ainakin näissä elokuvissa. Moikka!